Kirkon seurakunta laulaa laulukirjassa laululla numero 125. Ja se tunnetaan Suomessa nimellä Armosuuri on armosuuri ihmeinen. Englanniksi sen nimi on Amazing Grace. Ja seurakunta laulaa laulukirjan suomennetut sanat on kääntänyt Joel Miininen. Ja tosiaan sanottanut sen on John Newton. Ja se on yksi kaikkien aikojen tunnetuimmista, ellei tunnetuin, hengellinen laulu. Se laulu on ylittänyt mantereet ja meret. Ehkä suosituin hengellinen laulu. Se on yhdistänyt ihmisiä yli kirkkokuntien ja seurakuntarajojen. Ja armo on ehkä yksi kaikkein tärkeimpiä hengellisiä teemoja, virsiä ja laulujen perusteemoja myös, ja käsiteltyjä aiheita hengellisyydessä kristinuskossa.
No, on kuitenkin aiheellista kysyä, miksi juuri kaikista lauluista tämä Amazing Grace on armo suuri ihmeinen, on niin suosituksi tullut. Ja aluksihan se ei ollut, se oli tämä John Newtonin 1700-luvulla tekemä laulu. Ja nyt on käännetty sellainen Jonathan Aikenin kirjoittama kirja elämän kerrasta, tämän John Newtonin elämän kerrasta. Ja siellä sitä pureudutaan sen asian ytimeen, miksi siitä on tullut niin tärkeä. Tästä tekijästä, John Newtonista, hänen elämänsä merkittävimpiä vaikuttajia oli hänen äitinsä Elisabeth, joka omisti voimansa lahjakkaan poikansa opettamiseen, ja äiti avasi pojalle myös hengellisen elämän aarteita viemällä hänet kirkkoon ja opettamalla hänelle hengellisiä lauluja. Ja sieltä se tuli, se kumpusi se halu tehdä niitä lauluja. Ja äiti toivokin, että John Newtonista tulisi pappi. Äiti kuitenkin kuoli 6-vuotiaana, kun tämä John Newton oli 6-vuotias. Niin, mutta siitä huolimatta tämän äidin vaikutus säteili sen pojan, koko pojan loppuelämään. Ja useasti meilläkin, jos me muistellaan sitä, kuka on vaikuttanut meidän niin kuin tähän hengelliseen taipaleeseen, niin minunkin kohdalla se minun äitini oli uskovainen, ja se vaikutti sitten hänen esirukoukset ja se hartauselämä on vaikuttanut minunkin, ja useimpien meistä äidit on tärkeitä hengellisiä opettajia, eikö niin? No, sitten kun tämän John Newtonin, tämän laulun tekijän äiti kuoli, niin hän ajautui elämässään moniin ahdinkoihin ja työskennellessään laivoilla. Hänen seurasi sen isänsä, joka oli merikapteeni, niin hänen elämä, hän joutui Jumalan puhutteluun kerran merellä. Ja sitten hän sen seurauksena jätti elämänsä Jeesukselle ja tuli uskoon. Ja sitten kuitenkin 11-vuotiaasta lähtien, niin John Newton oli ollut isänsä mukana. Merillä hän siirtyi isän silmien alta muihin laivoihin ja alkoi elää niin kuin sananmukaisesti sellaista myrskyisää elämänvaihetta. Ja hän käyttäytyi ylimielisesti siellä sitä päällystöä ja miehistöä kohtaan ja retteleiksi ja pilkkasi Jumalaakin. Ja sitten siellä ollessa 23-vuotias, vuonna 1748 John Newton oli ankaran myrskyn keskellä siellä, myrskyn silmässä, ja se myrsky uhkasi koko miehistön henkeä laivalla, ja John Newton alkoi etsiä Jumalaa, josta äiti oli hänelle kertonut. Ja hän alkoi rukoilla, ja silloin alkoi tapahtumaan, eikö niin? Silloin kun mekin rukoillaan, niin silloin alkaa tapahtumaan. Uskotteko te niin? Aamen. Halleluja. No niin. Se laiva selviytyi, kun rukoukset kantoi. Niin laiva selviytyi lopulta satamaan, ja Newton alkoi tehdä parannusta entisestä elämästä, elämäntavasta. Ja jätti elämänsä Jumalan käsiin ja koki voimakkaan hengellisen herätyksen siellä Atlantilla ollessaan. Ja sitten sekään ei estänyt häntä ryhtymästä orjalaivan kapteeniksi. Tämä oli se asia nyt sitten, mikä on keskeinen teema, kun tätä laulua laulaa, niin on hyvä muistaa se, että vielä 1700-luvun lopulla, 1800-luvun alussa Afrikasta tuotiin orjia, pääasiassa Amerikkaan, mutta myös jonnekin muuallekin niitä tuotiin, mutta pääasiassa Amerikkaan. Ja koska tämä käsitteli sitä orjalaivaa, minkä kapteenina hänkin oli, niin sitä orjakauppaa ei tuon ajan kirkossa kyseenalaistettu. Meidän tulee ymmärtää se 1700-luvulla. Ja ennen 30 vuoden ikää Newton aloitti orjalaivalla ensimmäisenä pursimiehenä, sitten kapteenina, ja sen kääntymyskokemuksesta ja sen seuraamuksesta Jonathan Aitken kirjoittaa siinä kirjassaan
elämänkertakirjassa, tämän Newtonin elämänkertakirjassa, että kompastelun lankeemusta ja palaamisen jälkeen usko voittaa. Usko voittaa meilläkin, eikö niin? Lopulta, vaikka meillä on kaikenlaisia ahdinkoja tässä tiellä. Se Newtonin uskon syventyminen alkoi, kun hän sairastui ja hän joutui jättämään merenkäynnit ja hän runoili yli 200 laulua, monet niistä saarnan yhteyteen. Hän oli sitten lopulta saarnamies ja kuuluisin näistä saarnalauluista oli tietenkin tämä Amazing Grace, ihmeellinen armo. Ja laulun sävelen melodia on tavallaan surullinen. Se nousi niistä kahleisiin aistettuja ihmisten kärsimyksistä, jotka valkoinen niin sanottu etuoikeutettu rotu, ylempi rotu alisti ja kiduttamalla piti alaisenaan näitä afrikkalaisia. Ja ylläpiti sitä orjuutta ja on arvioitu, että vuosia 1501-1866 Afrikasta rahdattiin Amerikkaan 12,5 miljoonaa ihmistä, josta käytettiin sanaa orja. Ja heistä 2/3 oli miehiä, 1/3 naisia. Ja historiallisesti on todennut, että adventtiliikettä, adventtikirkkoa olisi syntynyt, ellei olisi ollut niitä aktivisteja, jotka edusti alun perin, jotka aktivisteina vaati orjuuden lakkauttamista 1840-luvulla. Yhdysvalloissa. Huomioikaa tämä on nyt viimeaikaista tietoa tämä, että adventtiliikkeen historia kytkeytyy niin läheisesti tähän orjuuden lakkauttamisliikkeeseen, että koko liikettä ei olisi syntynytkään, ellei olisi ollut näitä aktivisteja. Kaikki pioneerit adventtikirkossa olivat orjuuden lakkauttamisen kannalla ja vaatisivat. Ja se nyt luen täältä tällaisen tutkimuksesta, tällaisen kuvauksen siitä, kuinka näitä orjia pakotettiin sitten sinne laivan ruumaan. Ja näin. Tämä on tutkimustietoa. Orjakauppa järkytti orjuutettujen identiteetin, joka perustui perheeseen, sukuun, kieleen, kulttuuriin, uskontoon ja kylään. Orjien ja heidän jälkeläistensä yhteinen afroamerikkalainen, afrokaribialainen tai afrobrasilialainen identiteetti muodostui vähitellen. Afrikkalaisille yhteiskunnille orjakaupan seuraukset olivat tuhoisat, kun väestörakenne hajosi ja olot muuttuivat turvattomiksi. Matka Amerikkaan oli fyysisesti ja psyykkisesti rankka kokemus. Eri etnisistä, alueellisesta, kieli- ja kulttuuriryhmistä kasattuja orjajoukkoja lastattiin kuukausia ja merimatka täyteen ahdetussa ruumassa polttomerkittynä ja kahleissa kesti arvaamattoman kauan. Niukka ruoka oli yksipuolista, vettä oli vähän, ruumassa oli kosteaa ja tuuletus huono, ulosteet ja lika haisivat. Miehistö ruoski ja kilutti, käytti orja seksuaalisesti hyväkseen. Taudit levisivät ahtaudessa. Alus saattoi joutua myrskyyn tai merirosvojen kohteeksi. Ilmapiiriä leimasi kauhu. Matkalla orjista kuoli kymmenisen, joskus jopa 60%. Mastarinta ja kapinointi oli laivoilla yleistä etenkin Afrikan rannikon läheisyydessä. Yksikään orja ei voinut unohtaa kelluvaa helvettiä. Pesti oli vaikeaa merimiehillekin, jotka olivat orjalaivalla yleensä vasten tahtoaan. Ja tämän laulun tekijä John Newtonkin joutui sitten orjaksi jossain vaiheessa Sierra Leoneen Afrikassa. Ja tämä John Newton runoili nämä 200 laulua, ja joista kuuluisin oli tämä Amazing Grace. Sen tällainen kimmoke lähtee Raamatun jakeesta, ensimmäisestä aikakirjasta, 17 jakeesta 16, jossa kuningas Daavid miettii suhdettaan Jumalaan ja sitä armoa, jonka hän on saanut. Hän sanoo, Herra minun Jumalani, mikä olen minä, että olet tuonut minut tähän asti. Ja Amazing Grace
lauluun. John Newton kirjoitti Uussäkeistöä. Ja siitä tuli vähitellen tällainen laulu, jota Martin Luther Kingkin käytti 1960-luvulla siviilioikeustaistelussa näissä afroamerikkalaisten pyrkimyksessä päästä tasa-arvoiseen asemaan muiden valkoisten ihmisten kanssa Yhdysvalloissa. Tämän kertomuksen haluan tuoda esille, että siinä yhteydessä, kun kuulette seuraavan kerran, niin tämä nousee niistä, erityisesti tämä melodia, se pentatoninen melodia siellä, se nousee niistä orista, jotka oli siellä laivoissa, niissä ruumissa, kahleissa orjuutettuina. Ja siellä on tällainen runomittaja ja suomalainen mun kanteleeni kauniimmin on vähän samaan säveltyyliin tullut. Ja se on meille tärkeä laulu ja sitä on kutsuttu syntisten kansallislauluiksi. Jos me koetaan, että me ollaan syntisiä, niin me voidaan kokea myös se armo, jonka me saamme Jumalalta. Se on syntisten kansallislaulu. Seuraavaksi me esitetään Penan ja Marjatan kanssa sitten sellainen vetoomuslaulu, josta kerron sen laulun jälkeen sitten sen syntyvaiheesta. Thank you.
No niin, tämä laulu, tämä Päättänyt olen seurata Herraa, on tällainen voimakas todistus uskosta, ja se on voimakas todistus ja tositarina Intiasta, Assamin maakunnasta ja Garo-heimoon kuuluvasta miehestä. Garo-heimoon kuuluvasta miehestä nimeltä Noxen ja hänen viimeisistä sanoistaan. Siinä maakunnassa, Assamin maakunnassa, lähetyssaarnaajat julisti evankeliumia kauan sitten, noin 160 vuotta sitten. Ja yksi lähetyssaarnaajista julisti evankeliumia tälle Noxen nimiselle henkilölle, hänen vaimolleen ja niille hänen kahdelle pojalleen. Ja nämä otti vastaan Jeesuksen Kristuksen vapahtajaksi. Halleluja. Ja tämän seurauksena muutkin näistä Garo-heimoon kuuluvista, nekin alkoi seurata Herraa Jeesusta Kristusta, joka on muuten tärkein päätös ihmisen elämässä. Aamen. Ja heistä tuli Jeesuksen seuraajia, mutta kun tämä tapahtui, silloin alkaa sieluvihollinen tekemään työtä. Ja siinäkin yhteisössä se kylän päällikkö kuuli, mitä oli tapahtunut. Ja hän vihastui ja vaati tätä Noxenia kieltämään hänen uskonsa. Ja kun sitten se Noxen tuli siihen paikalle, niin siellä kylän keskellä siinä ne kokoontumispaikalla häntä vaadittiin luopumaan uskosta julkisesti tai kohtaamaan kuolema. Niin Pyhän Hengen vaikutuksesta ja koskettamana Noxen vastasi kyläpäällikölle: olen päättänyt seurata Herraa, ei paluuta, ei paluuta. Ja tämä järkyttynyt päällikkö määräsi niitä sotureita ampumaan kaksi hänen lastaan, poikaa. Ja kun nuolet lävisti pojat, he putosi kuolleena maahan. Ja tämän jälkeen kyläpäällikkö vaati jälleen Noxenia kieltämään uskon, jos hän halusi säästää vaimonsa. Mutta Noxen vastasi: vaikka kukaan ei liittyisi minuun, silti seuraan Herraa, ei paluuta, ei paluuta. Tämän jälkeen Noxenin vaimokin kuoli siihen nuolen lävistämänä. Ja päällikkö pyysi sen jälkeen viimeistä kertaa Noxenia kieltämään uskon. Ja Noxen sanoi iloisesti nämä viimeiset sanat: risti edessäni, maailma takana, ei paluuta, ei paluuta. Ja hänet ammuttiin välittömästi siihen kohtaan, kuten muukin perhe. He kuoli marttyyreinä, uskoen Kristukseen. Heillä oli aarre taivaissa. Tämä tapahtuma laukasi joukkoherätyksen siinä kylässä, alkaen siitä päällikköstä. Se päällikkö oli erittäin järkyttynyt tämän miehen uskosta ja sen laadusta ja määrästä. Hän ei voinut ymmärtää, miksi tämä mies, hänen vaimonsa ja kaksi lasta, antoi henkensä sellaisen miehen vuoksi, joka 2000 vuotta sitten, eli jossain toisella mantereella. Hänkin halusi kokea sen perheen uskon, koska sen perheen uskon takana oli merkittävä voima. Ja Pyhä Henki kosketti sitä murhamiestä, ja hän tunnusti spontaanisti: minäkin kuulun Jeesukselle Kristukselle. Kun kaikki kyläläiset kuuli tämän päämiehen tunnustavan uskonsa Jeesukseen Kristukseen, niin
koko kylä hyväksyy Kristuksen herrakseen ja vapahtajaksi. Haluatko sinäkin kuulua Jeesukselle Kristukselle? Jos sinä haluat kuulua Jeesukselle Kristukselle, tässä on tilaa tässä edessä. Voit tulla Herran luokse tänään ja me rukoilemme sinun puolesta. Tämä on minun vetoomukseni tänään, kun me päätämme tämän tilaisuuden rukoukseen. Ja tämän rukouksen aikana voit vielä tulla tähän eteen, jos hyväksi näet. Jeesus ei halua pakottaa sitä vapaaehtoisesti. Hän ottaa vastaan sinun uhrisi. Rukoillaan. Rakas pyhä taivaallinen Isä, me kiitämme siitä etuoikeudesta, joka meillä on tänä sapattipäivänä. Tulla sinun eteesi kaikkia Jumalan kirkkautta vailla, niin kuin tuhlaaja poika. Me tunnustamme syntimme, mitä me ollaan tehty ajatuksia ja sanoja teoin sinua vastaan tässä hetkessä. Herra, me haluamme pyytää, että jos sinä haluat koskettaa jotain tässä kirkkosalissa, joka haluaisi jättää elämänsä Jeesukselle tai uudistaa uskonsa Jeesukseen, niin että sinä koskettaisit häntä pyhällä hengelläsi ja antaisit hänelle rauhan sydämeen ja antaisit anteeksi meidän synnit. Herra Jeesus Kristus, me olemme tuhlaaja poikia kaikki. Ja me olemme kokeneet sen, että tämä maailma ei anna meille mitään. Niin kuin tämäkin henkilö, joka halusi seurata Jeesusta ja kokea sen pyhän hengen voiman, joka oli siinä perheessä, joka kuoli uskon vuoksi. Niin Herra, mekin haluamme tässä hetkessä jättää elämämme. Ja jos joku haluaa nostaa käden nostolla, halutakseen seurata Herraa, niin Herra, sinä näet nämä kädet. Me kiitämme siitä etuoikeudesta, jonka sinä olet antanut meille rukouksessa. Sinä olet sanonut, että siellä missä kaksi tai kolme on koolla sinun nimessä, siellä sinä olet läsnä. Me uskomme, että sinä olet läsnä tässä hetkessä. Herra Jeesus Kristus, me kiitämme siitä, että sä oot sanonut, että siellä sanassa, että anokaa, niin teille annetaan. Me anomme, että sinä pitäisit meitä taivastiellä ja sinä pitäisit meitä, meidän uskoamme siinäkin tilanteessa, kun me olemme epäuskoisia, niin sinä autat meidän epäuskoamme. Herra, että jos sinä hyväksi näet, että meidän elämämme täällä maan päällä olisi jollain tavalla merkityksellistä ja arvokasta, niin kauan kuin sinä olet antanut meille armon tässä ajassa. Kerran sinä tulet kirkkaudessasi vapauttamaan meidät tästä synnin ruumiista ja tästä pahasta maailman ajasta, jossa me eletään, niin Herra, me pyydämme, että sinä ohjaisit meitä ja meidän sanomaamme, ettei se olisi mitätöntä, vaan se jollain tavalla vaikuttaisi ihmisten elämään arjessa. Sinä auttaisit meitä elämään uskon elämää ja syventäisit meidän uskon elämäämme. Herra Jeesus, sinä näet minutkin syntisistä suurimman tässä näin. Minä haluan pyytää syntejäni anteeksi, ettei ne olisi esteenä niille siunauksille, joita sinä haluat minulle antaa. Anna nyt anteeksi nämä synnit ja myös siunaa tätä seurakuntaa rakkaan vapahtajamme Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Amen.